Isänen möngertää oikein. No. Se meni äsken hienosti siellä. Nyt sitä. Oi möngerrys. Ei kattaa tässä kohta. Miksi ne kaikki on ollut yhden päällä? Eikö siis? No niin, Toi yksi on noitten kahden päällä. Tuossa. Niin mihin se yksi nyt meni taas? Voiko se möngerät siellä? Voi. Niin. Nyt minä tulen tähän sitten päällimmäiseksi. Ja ei. Taas oi, taas kuperkeikko. anteeksi tuon päällä. Kato niin. Oi. Tulen täältä, kato nyt se puskee taas tosta läpi. Terve. Jaha. Pistääkö se sen mustan siitä vähän siitä mukaan? Katsotaan meneekö se sillä kun se äsken meni. Oi. Se heitti ihan... Kuperiskeikkaa. Nyt se No niin. koska menee. Mene. Nyt se meni äsken niin hienosti liikuit, että näytä nyt meille vielä. Niin. Sitten siitä. Jaha. Emäntä tulee. Älä nyt mene, kun mä... Nyt vaan kattoo sinne. Täältä tulee äiti. Oi. Mamma tuli pesemään. Noin. Sinä hoidat niitä niin hienosti. Joo. Niin. Joo. Niin. Hyvä Selma, hyvä. Noin. Selma. No jaha, nyt on itselläkin pesuhetki, kun käytiin syömässä. Miksi aina pesee tässä kun ei syö? No, joo. Ja siellä on nyt kova meno päällä, kun äiti tuli, niin nyt täytyy päästä äitin pentujenkin syömään. Onks kiva, kun Selmalla on pennut? Joo. Mikä niissä on kaikista kivointa? Ettei mä niin pikkusia. Ja sulosia. Miksi mä oon tätä? Mä Jos mahtuu kämmenelle. Oot sä keksinyt jo nimet niille, mitkä jää meille? Yksi on ainakin Santeri. Annetaanko ne blogin lukijoille tehtävä ja annetaan niiden keksiä Ei. nimet? Ei vai? Miksei? Kuitenkin ne keksii jonkun hyvän luppeli. Meillä on vähän nenät tukossa. Ollaanko me vähän allergisia näille uusille pennuille, vai onko tää vaan pölyä niin kauheasti? Mä oonkin aina ostelen siitä asti, kun on se jommos soinepennut. Ja Ja ne haiseekin joiltaan. Selmakin haisee joiltaan. hyvältä vai? Niin. Tää on niin aika puhdas. Noin minä putsaan siellä minun vauvojani. Joo. No Miksi niin. ne kaikki enkä itse tunne?
Josko me nyt lopetettaisiin tältä päivää ja annetaan Selma hoitaa vauvoja ja viedään toi Peti sinne, minne se kuuluukin. Niin, täällä on yksi kippurahäntä.